Upouusi kartano, vain muutama vuosi sitten valmistunut, suorastaan säteili eleganssia ja uudenaikaisuutta. Päärakennus levitti siipensä valkoisen ovipylväikön molemmin puolin, ja musta katto näytti ukkospilveltä, jonka alta keltainen julkisivu kajasti kuin auringon kirkas valo. Vaitelias perillinen on perinteinen epokkikomedia, kirjallisuuden laji, jota erityisesti britit rakastavat. Tämä romaani sijoittuu 1830-luvun Lounais-Suomen ruukkeihin ja kartanoihin ja pappiloihin. Mä mielelläni aina kuvaan jotakin suomalaisen elinkeinoelämän aluetta. Ja tässä kirjassa tapahtumat sijoittuvat Lasiruukille, jonka kuvaamisessa olen käyttänyt lähteenä Johannes Lundin Lasiruukin historiaa. Itse päähenkilö, vaitelias perillinen, on nuorena poikana ollut sukunsa hyljeksimä. Hänet on toimitettu Venäjän armeijaan upseeriksi ja sieltä hän sitten yllättäen saa periä kartanon ja ruukin ja saapuu perintömaillensa ja herättää omassa suvussansa kauhua ja pelästystä, koska ei katsota, että hän pystyy tulemaan toimeen tässä tilanteessa. Ja jotta vaitelias perillinen tulisi onnelliseksi, mähän todella rakastan tätä sankaria, joka on siis ihana mies. Jotta hän tulisi onnelliseksi, niin mä olen sitten paikalle hommannut kilpailevan perillisen pikkuisen pojan, joka elävästi muistuttaa mun nuorinta pojan poikaani. Ja tällä pikkuisella pojalla on tietenkin mukanaan sitten äitinsä, kaunis ja ylväs ja rutiköyhä paronitar, aatelisrouva, joka on todellinen huolenkantaja, ympäristöstään huolehtija, vastuunkantaja ja hyvin aikaansaapa nuori nainen, jolla on myöskin sitten taustassaan hämärä salaisuus, jota hänen tulee sitten selvitellä tämän perillisen kanssa. Claudia ei pystynyt liikahtamaan eteen eikä taaksepäin. Hän kylpi miehen läsnäolon lämmössä, jota tulevan eron kylmyys jo kuoletti. Vaitelias perillinen on ihan täysverinen viihdesatu, mutta sen pohja on kuitenkin täynnä vankkaa historiallista tietoa.